Huomenta vaan, päivää kaikille. Se on kohta vähän yli 2 kelloa ja 2:10 ja meikänen lähtee tästä. Meikänen on tätä lamppukin palannut. Tätä on yksi lamppukin palannut. Palannut lamppukin tosta ja meikänen lähtee tästä palauttaa pulloja Lidliin. Kävellen meen. Ei autoilla. Mä saan lenkin samalla. Jos joku luulee, että taasko sitä autoillaan, mutta ei autoilla, kävellen menen. Ulkona ei tuule hirveästi, niin pääsen kävellen sitten ja saan lenkin samalla, kun mä kävelen Lidliin ja kävelen sieltä Lidlissä takaisin ja kävelen muutenkin kauppaan kuin tämmöistä näin. Niin saan sitten lenkin aikaiseksi. Ei siellä paljon tuule, mutta nyt päästään ulkoileen. Ulkoile sinäkin. Joo, nyt ulkoileen ja tästä näin. Ei muuta kuin nyt vähän lenkkiä tekemään ja sellaista. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille sinne kotisohville, että istukaa siellä rauhassa vaan ja tollasta. Kaikki te siellä kotisohvilla istujat siellä. Mutta meikänen lähtee ulkoileen ja liikkumaan näihin kuviin ja tunnelmiin.